opin ensin suremaan, menettämään sen, joka Jumalalta minulle kuuluu, ja itkemään elämän lyhyyttä, ja miten äkkiä ja turhaan kaikki voi olla ohi. Minut pantiin slummiin, jossa kiljukin maistui kaameammalta kuin muualla. Niiden joukkoon, joiden ei enää toivottu palaavan, selviävän milloinkaan, joilla ei ole ystäviä sukulaisia, joita muut avunhakijat Punaisen Ristin jonossa säälivät. Näin, että kuolema voi olla helpotus. Puhaltaa miehen kumoon ilman tuskaa ja kaipausta, kuin katuhuoran huokaus, että tulihan se sieltä lopultakin. Ja elämässä voi selvitä päivä päivältä eteenpäin ilman toivoa paremmasta, rajuista bileistä ja hyvistä kritiikeistä.